Kuvio 4. Uudistuskypsää metsää. Kuvio 4. Uudistuskypsää metsää. Kuvio 3. MT soistunut, varttunutta kasvatusmetsää. Kuvion 5. Uudistuskypsää metsää pellon ja metsän kulmauksessa. Kulmapyykki kuviolla 8. Kuviolla 8 mäntypääpuulaji 6 sivupuulajina. Kuvion 7 varttunutta kasvatusmetsää 6. Kuvio 2. Noin 47-vuotiasta mäntyvaltaista sekametsää. Harrennustarve kiireellinen. Kuvio 2. Itärajalla nuorta kasvatusmetsää. Harrennustarve. Kuviolla 1 naapurin aukon vieressä tuulenkaatoja. Kuvioa 1. Kulmapyykki kuviolla 1. Rajalinja rajalla oja. Kuvioa 1. Koivu 6 sekametsää.